Kun runoilija varttui ja lapsuuden mielikuvitusmaailma himmeni, hän huomasi, että emme elä enää hetkessä. Lopetamme ihanan musiikin kuuntelun, pidämme päämme maassa, emme katso enää hienoja tähtitaivaita. Elämä on yksi suuri karuselli, ja tämä saattaa olla viimeinen retkemme. Mutta jos vain katsomme tarpeeksi tarkasti, näemme planeettojen verhon laskeutuvan, näemme taas tähtien hienon loisteen, ja tämä hetki saattaa viedä meidät takaisin kotiimme, lähtöpisteeseen, missä se ikinä sitten onkaan.